Terve ja kiitoksia mahdollisuudesta tulla Jurmaan. Mä oon tätä odottanut vuosi kautta. Nyt on myös sellainen poikkeuksellinen tilanne, että mä oon yleensä kaikki luontojeni kriitikot. Että jos oot kutsunut niin, että jos on jotain epäselvää ja kritisoitavaa, niin tulkaa tatamille. Mutta nyt on semmoinen kerta, että tämä ei ole uskalla voida. Otoin luennoitsija itse siltaan, mutta olen suurella valistuksella tästä näin. Mulla on aiheena ylösnousemus, niin kuin täältä näkyy Jeesuksen ylösnousemus ja tapaus. Ollaan niin sanotussa akateemisessa maailmassa pyörittänyt pienen aikuisen ikäni. Ja käyn sitä nyt hiukan läpi. Anna tässä hyvin alusti tätä niin sanottua filosofista puolta. Elikkä vähän kysymys on aina siitä, että millaisessa maailmassa me eletään ja mikä ylipäätänsä ajatellaan, että mikä voi olla totta ja mikä voi tapahtua. Mä tuossa luin lehdestä, kun pohdittiin Suomen Pohjois-Irlanti jalkapallo-ottelua ja spekuloitiin jälleen sitä, että nyt pitäisi voittaa, että olisi pienet mahdollisuudet päästä EM-jatkoturnaukseen. Ja totesin, että mulla on päässäni sellainen syvä tunteellinen paradigma, ajattelutapa, että Suomi ei voi milloinkaan pelata missään jatkoturnauksessa, siis varsinaisessa lopputurnauksessa jalkapalloa, oli ihan mitä tahansa tapahtuisi. Ja luonnollisesti, kun puhutaan Jeesuksen ylösnousemuksesta, niin ihmisellä voi olla sellainen samanlainen tunne siitä, että eihän tällaista vaan voi tapahtua, ihan sama mitä todistelette. Eli tämä ei ole nyt sellainen niin sanottu evidentialistinen todistelu, johon tässä aikaisemmin viitattiin tähän evidentialismiin, että nyt tämän 1,5 tunnin session jälkeen jokaisen on uskottava tai sitten muuten käy huonosti. Tietysti tässä voidaan ne niskalenkit ottaa avuksi. Se aina muuttaa sitä epistemologiaakin kummasti sitten, kun rupeaa näkyy erilaisia kaasupalloja näkökentässä. Ylösnousemus on kristinuskon teologinen ydin, eli ilman sitä ei kristinuskoa ikinä olisi muodostunut. Alunperinhan ei ollut mitään kristinuskoa, vaan oli yksi juutalaisuuden muoto, oli tämmöinen liike juutalaisuuden sisällä. Ja vaikkapa apostoli Paavali, niin hän ei ikinä mieltänyt itseään kristityksi siinä merkityksessä, että hän ei enää olisi ollut juutalainen, vaan hän kuoli juutalaisen. Hän ajatteli, että tämä on niin kuin edelleen juutalaisuutta. Hän on vaan löytänyt tästä nyt sen täyttymyksen tällä juutalaisuudella. Se on hyvä huomata nykyään, kun puhutaan uskonnoista, että kristinusko ei ole perustettu uskonnoksi sellaisenaan, vaan se on nimenomaan juutalaisuuden jatkumoa. Sitten vasta myöhemmin ensimmäisen vuosisadan loppupuolella ehkä, niin alkoi selkeämmin tämä kristittyjen erillinen identiteetti juutalaisista muodostua. Ja ylösnousemus on tietysti sitten, kun se on ytimessä, niin se myös jollain tavalla liittyy kristinuskon mielekkyyteen. Voitaisiin ehkä jopa puhua jonkinnäköisistä copyrighteista, eli tekijänoikeuksista. Tarkoittaa sitä, että kun me nyt esitetään, että meidän ideologia on kristinusko, niin siinä pitäisi jollain tavalla olla tämän ylösnousemuksen mukana. Koska jossain vaiheessahan täytyy tulla sellainen raja, että kun kristinuskosta poistetaan elementtejä, niin sitten se ei enää ole kristinuskoa. Eli siinä vaiheessa vähän niin kuin jäähallista sulatetaan jää ja otetaan varusteet pois, annetaan kaikille pesäpallomailla, että koripallo toiseen käteen, niin jossain vaiheessa joku sanoi, että tämä ei ole enää jääkiekkoa, vaikka divaritasot aina tipahtaisi ykkösestä, kakkoseen ja kolmoseen ja niin. Ja samalla lailla kristinuskossa käy, että on asioita, joita voidaan ikään kuin luovuttaa kristinuskosta ja se on edelleen sitä, mutta sitten tämä ylösnousemus ehkä on sellainen, että jos ei Jeesuksen ylösnousemukseen enää millään tasolla uskota, niin sitten tämä uskomusjärjestelmä ei enää mielekkäästi niin kuin identifioidu kristinuskoksi. Nyt kun me puhutaan siitä, että tapahtuuko Jeesuksen ylösnousemusta, niin me ollaan tekemisissä historiallisen tiedon ja historiallisen tietämisen kanssa. Eli on oletus siitä, että meillä on kyky tietää, mitä hetki sitten on tapahtunut. Ja tämä on sinänsä aika mielenkiintoinen asia, että ihmisellä on kyky tällaiseen. Eli jollain tasolla me niin kuin muistetaan edellinen 5 minuuttia, edellinen 30 minuuttia ja siitä taaksepäin asioita. Meidän muisti pätkii, niin kuin tiedetään hyvin, se harvoin on ihan täysin niin kuin
valokuvamainen, ja itse asiassa jos ihmisellä on oikein valokuvamaisen tarkka muisti, niin sillä katsotaan, että sillä sitten heittää aika paljon toisella osastolla. Eli normaali ihminen tulkitsee kaikkea muistamaansa ja sijoittaa ja jäsentää ja niin edespäin. Ja meillä kuitenkin tosiaan elämä perustuu siihen, että me muistetaan. Kun me tästä nyt hypätään jossain vaiheessa kukin automme rattiin ja lähdetään sinkoutumaan eri ilmansuuntiin, niin meillä on vakaa usko ja luottamus siihen, että me tiedetään, miten se auto toimii, miten se, niin kuin, ainakin se, että mistä kääntää oikealle ja mistä vasemmalle. Tärkeä taito. Joillain meillä se on hukassa, tässä on S-Markettiakin haettu. Mutta niin, kuitenkin on niin kuin luottamus siihen, että tällainen tieto on olemassa. Eli me jatkuvasti lasketaan koko elämämme ja läheisten ihmistemme elämä sen oletuksen varaan, että pystytään muistamaan menneisyyttä ainakin jonkun verran. Sitten meillä on oikeuslaitos. Tuossa matkalla seurasin jännittävää live-seurantaa siitä, kun tuolla Huitti sitten keskustassa oli tehty keskellä päivää ryöstö. Siellä oli nyt K-Marketista sitten saatu. En tiedä, oliko näitä sai saaliikseen makkaraa, tupakkaa ja pieni summan käteistä pajatsosta vai mikä oli, mutta kuitenkin oli tällainen tapaus ja sitä sitten aletaan selvittelemään. Ja meidän oikeuslaitos pyrkii aina tällaisissa tilanteissa selvittämään historian tutkimuksen keinoin, mitä tapahtuu. Ja joku ihminen voidaan pistää 18 vuodeksi linnaan ilman Nintendoa sillä perusteella, että uskotaan, että me voitiin näyttää, että näin historiallisesti tapahtuu. Eli tämä oikeusjärjestelmä tosiaan pyrkii tutkiin, että kuka teki rikoksen vai tekikö sitä kukaan. Ja siinä on niin kuin laajasti ottaen ihan samasta asiasta kysymys kuin missä tahansa historian tutkimuksessa. No sitten tullaan vaikeisempiin tilanteisiin, kun ei ole todistajia, ei ole mitään kirjallista materiaalia ja arkeologinenkin materiaali alkaa olemaan vähissä. Tuolla internetin maailmassa on sellainen yksi järjestö, joka fanittaa kovasti suomalaisuutta ja siellä esitettiin tämmöinen näkökulma, tai näkemys, että joskus noin ehkä 1300-1400 vuotta sitten oli suomalais-ugrilainen suurvaltakunta, joka ulottui Uralilta Pohjanmereen. Eli suomalaiset oli tämmöinen superkansa ja oli suuret valtakunnat ja siellä oli sitten ajatus, että kainuulaisesta on tullut Englannin kuningassukuja ja muuta. Se oli tämmöistä niin kuin lievää suomalaisuutta ja siellä sitten ennen kaikkea taisteltiin ruotsalaisuutta vastaan ja ruotsin kieltä ja ylipäätänsä mä haluan, että se ei kukaan edes pukeudu keltaiseen ja siniseen ikinä missään tilanteessa. Ja siellä oli tämmöinen hauska yksityiskohta, kun joskus silloin Suomi-Ruotsin aikaan, niin yksi ruotsalainen tiedemies tai valtiomies ehdotti, että suomen kieli hävitettäisiin, että jätettäisiin jonnekin sellainen pieni, en tiedä, olisiko ollut sitä vaikka Jurva, semmoinen pieni kielivyöhyke, missä puhutaan suomea ihan niin kuin, vähän niin kuin tällaisessa eläintarhatarkoituksessa, että siellä voi käydä katsomassa, mutta muuten sitten ruotsalaistettaisiin koko valtakunta. Sinänsä niin kuin järkevä idea, koska monikielisyys niin tuo aina lisäkustannuksia. Mutta tämä porukka siellä netissä, niin ne oli kääntänyt tämän niin, että se ei ollutkaan suomen kielestä kysymys, vaan että kaikki suomalaiset on hävitettävä ja niistä suomalaisista jätetään vain muutama semmoinen simpanssi sinne näytteille, että käykää ihmettelemästä, on tuommoisiakin olemassa. Eli siinä pikkusen käännettiin ideologian puitteissa tätä. Mutta se, miten tämä liittyy historiallisen tiedon luonteeseen, että meidän on äärimmäisen vaikea osoittaa oikeaksi tai vääräksi, että tällainen suurvaltakunta on ollut olemassa. Jos joku sanoo, että miksei ole jäänyt mitään niin kuin arkeologista näyttöä näistä linnoista, niin voidaan sanoa, että ne teki kaiken puusta. Ja puumätä niin ei ole sen takia jälkeen. Ja miksei mitään kirjoitettu, niin voidaan sanoa, että on niin edistynyt paperiteknologia, että se paperista hajosi saman tien, että ei ollut mitään kivitauluja. Eli on hyvin vaikea saada kiinni tästä. Ja tämä liittyy osittain myös tuohon tutkimukseen. Aika ajoin tuolla yliopistotutkimuksen piirissä, niin siellä joku esittää sellaisen täysin niin kuin irti normaalista olevan teorian, jolle ei ole oikein perusteita, mutta sillä voidaan saada hyvä sellainen mediatyöntö, mediatuki. Siitä tehdään juttuja niin kuin lehtiin ja päästään televisioon.
Ja jos joku on tutkijan roolissa televisiossa ja se pistää silmälasit näin, ja sitten puhuu vähän sellainen nasaaliin, että ei jännitä vatsalihaksia, ja sitten siinä lukee, että dosentti tämä ja näin, niin se luo vakuuttavuutta. Se tulee sanoa, että tämä kaveri, että kun se on ton näköinen, niin se on viettänyt kaiken elämänsä kirjastossa, hengitellyt niitä pölyjä, ja se tietää. Ja siitä kautta, niin sitten kun kysytään joltain toiselta tutkijalta, niin se ei osaa oikein kumota sitä, koska se ei ole esittänyt mitään kunnon todisteita, johon voisi tarttua. Niin se on vähän semmoinen niin kuin turkkilainen öljypainija, että mistä sitoutat kiinni, kun aina lipsahtaa johonkin. Ja tämä sitten aiheuttaa usein turhautumaa, että julkisuuteen ja mediaan ei pääse tutkijayhteisöstä sellaiset tutkijat, joita niin kuin se tutkijayhteisö sinne haluaisi, vaan sellaiset, jotka niin kuin osaa vetää sen shown oikealla tavalla. Ja nyt sitten kun me lähestytään Jeesus Nasaretilaista historiahenkilönä, niin me tietysti joudutaan ensimmäisenä asemoimaan se, että onko tässä nyt kysymys jostain vastaavasta tutkimuksesta kuin joku moderni rikostapaus tai meidän arkielämä, vai onko kysymyksessä tämä suomalais-ukrilainen suurvaltakunta, missä kohtaa todisteiden määrä menee niin kuin historiantutkimuksen näkökulmasta. Ja periaatteessa jos me ajatellaan, että joku asia Suomessa vaikka 800-luvulla, ei 1800-luvulla, vaan 800-luvulla, niin se on meille hyvin hämärää niin kuin aluetta tai hämärää historiaa, mitä silloin on tapahtunut. Jonkun verran voidaan päätellä just arkeologisten löytöjen pohjalta, mutta mitään kirjoitettua meillä ei ole siltä ajalta. Mutta jotain päälinjoja tehdään. Esimerkiksi yksi tällainen meillä niin kuin paikkakuntalainen historian tutkija, niin, joka on hyvin ansioitunut tämmöinen muinaishistorian tutkija, niin on esittänyt, että kristinusko alueelle ei tullutkaan lännestä Ruotsista, vaan se tuli jo 800-luvulla idästä, kreikkalaiskatolinen uskonto, ja sieltä oli jotain maljoja sitten kaivettu tuolta Sastamalan karkusta, jolla se sitten osoitettiin, että näin on ollut, ja sitten tehdään kielitieteellistä tutkimusta, muun muassa sanat pappi ja raamattu, jotka kuuluu suomalaiseen kristilliseen kielenkäyttöön, niin ne on nimenomaan idästä eikä lännestä. Näistä tehdään päätelmiä. Mutta Jeesus Nasaretilaisen kohdalla tilanne on täysin erilainen. Verrattuna tähän suomalaiseen esihistoriaan, niin hänestä on hyvinkin paljon tietoa. Erilaisia lähteitä, eri kirjoittajien kirjoittamia ja on myös mainintoja ei-kristillisiltä tahoilta. Tärkeimpänä niistä on juutalaisen historiankirjoittaja Flavius Josefuksen pari mainintaa Jeesuksesta. Ja tätä Josefuksen tekstiä, niin sitä on paljon pyöritelty, ja sen kääntäminen ei ole mitään kauhean yksinkertaista. Olen itsekin sen käännöksen kanssa tanhunnut aika kauan, ja joskus tehnyt jonkun oman tyrväänkielisen version siitä. Ja nyt se, mitä on vaikea siinä kääntämisessä tehdä, on se, että kuinka kielteisesti Josefus suhtautuu Jeesukseen. Onko hän neutraali vai onko hän vihamielinen? Ja tästä tutkijoilla on hiukan erilaista näkemystä. Ja olen itse taipuvainen vähän siihen suuntaan, että se oli niin kuin aavistuksen verran vihamielinen tai tällainen niin vastahenkinen. Ja sitä on sitten joku kristitty kopioitsija vähän koittanut värittää myöhemmin. Se on lisännyt sinne semmoisia siihen täysin sopimattomia kohtia, mutta ideana kuitenkin se, että meiltä löytyisi tällainen niin kuin vähän kielteiseltä kannalta kirjoitettu lausunto Jeesuksesta. Ja sitten tosiaan tämä, että meillä on 4 elämäkertakirjaa Jeesuksesta, niin silloin oma merkityksensä. Vaikka otetaan huomioon, että elämäkertojen kirjoittajat usein kuvailee omalta näkökulmaltaansa, siinä saatetaan olla hyvinkin luovia, keksiä tapahtumia ja muokata niitä, mutta joka tapauksessa, kun niitä on useampi, niin voidaan tehdä vertailua, mikä on hyvin arvokasta. Ja kaiken aikaa on hyvä miettiä sitä, että suomalaista historiaa, eli mennään historian tutkimuksen puitteissa, että mitä me oletetaan todeksi ja mitkä on perusteet. Kun meiltä mennään vähän eteläänpäin, niin siellä on sellainen paikka kuin Köyliö. Ja Köyliössä Lalli, talonpoika Lalli, on kaikki kaikessa. Ja Lallin ansioihin kuului se, että se löi piispaa kirveellä päähän.
Jostain syystä se, että kun riehuu jossain kirveen kanssa, niin Suomessa pääsee sitten myöhemmin saa nimellensä sanomalehden vai mitä Jaakko Ilkka ja Lalli ja muu, että se on ansio. Mutta joka tapauksessa Köyliössä on Lallin talo ja siellä päin on ollut sanomalehti Lalli ja Köyliön urheiluseura on Köyliön Lallit ja se on niin kuin tärkeä asia. Että ja kaikki perustuu ajatukseen, että Köyliöjärven jäällä tämä talonpoika Lalli tappoi piispa Henrikin. Harvemmin on mietitty sitä, että mistä me tämä oikeastaan tiedetään. Ja sitten kun lähdetään selvittämään, niin se tietopohja on äärimmäisen ohut. On jotain kuningas Eerikin surmavirsiä, jossa niin kuin on tosi paljon legendaa ja niin sanottua hypetystä ja kaikkea keksimistä ja muuta. Sitten joku esitti kilpailevan teorian, että se olikin siellä Vesilahdella siitä 80-90 kilometriä pohjoiseen. Sitä ei kannata sanoa Köyliössä eikä edes Huittisissa vielä, että pitää olla Nokian puolella, niin kuin huhuilee tollaisia. Mutta joka tapauksessa tärkeä paikallishistoriallinen tapahtuma, ja me ei oikeastaan tiedetä siitä tapahtumasta juuri mitään. Sitten kun mennään Jeesus Nasaretilaiseen, niin meillä on moni kymmenkertainen niin kuin todistusmäärä, mahdollisuus tehdä kriittistä tutkimusta ja asemoida niin kuin Jeesus ja se liike, mikä hänestä lähti, niin mielekkääseen arkeologiseen ympäristöön ja niin edespäin. Ja yksi tällainen esimerkki on Apostolien teot, joka on tavallaan ehkä tärkein kirja, kun lähdetään tekemään tutkimusta Jeesuksestakin. Sen takia, että se kertoo meille ensinnäkin siitä liikkeestä, jonka parissa nämä kirjoitukset Jeesuksesta on syntynyt. Ja Apostolien teot on kirja, jota voidaan kaikkein eniten verrata arkeologiaan ja arkeologisiin löytöihin ja mitä kaikkea muuta tiedetään Rooman valtakunnasta. Tällä saralla kaikkein merkittävimmän teoksen ja tutkimuksen on tehnyt brittiläinen Colin Hemer, joka valitettavasti kuoli hiukan ennen kuin hän sai kirjansa loppuun, mutta onneksi hänellä oli sitten sellainen tutkijakaveri, joka löi pilkut ja pisteet kohdalleensa. Ja tämä Hemerin tutkimus, hän ei ollut varsinainen Uuden testamentin tutkija, vaan antiikin tutkija, ja hän selvitti, että kuinka tarkkaa tämä Luukkaan kuvaus apostolien teoissa on. Ja päätyi siihen, että siinä on niin paljon tiedetty yksityiskohtia, että sen on pakko olla jonkun sellaisen kirjoittama, joka ennen vuotta 70 on itse matkustanut niin kuin nämä paikat. Ja se oli hyvin niin kuin tärkeä teos, kun pohditaan niin kuin Uuden testamentin tarkkuutta. Ja nyt jos tämä Luukkaan kakkosteos, eli apostolien teot, osoittautuu näin tarkaksi, niin se ikään kuin antaa meille hiukan tukea sille, että me suhtaudutaan vakavasti siihen, mitä hän kirjoittaa evankeliumissa Jeesuksesta. Se ei suinkaan tarkoita, että kaikki olisi automaattisesti tarkkaan totta, mutta se viittaa siihen, että Luukas ei kirjoittanut niin kuin mitään symbolista Liisa Ihmemaa kertomusta, josta kaivetaan jotain ihan muuta, vaan että ainakin hän yritti kirjoittaa historiaa, ja oli vähän niin kuin tällainen tarkoitus. Ja tällainen lähteiden arvioiminen ja analyysi kuuluu normaaliin hyvään historian tutkimukseen. Tai kaiken pitäisi lähteä siitä, että mietitään, että minkä arvoisia nämä meidän käyttämät lähteet on. Ja nyt usko siihen, että Jeesus nousi kuolleista, tai tämä kysymys, niin se ei ihan suoraan liity sekään silti siihen, että kuinka luotettavia evankeliumit on historiallisesti. Monet tutkijat pitää niitä niin kuin melko epäluotettavinakin tai ajattelee, että niissä on hyvin paljon keksittyä materiaalia ja siitä huolimatta uskoo, että jotain hyvin mystistä siellä haudalla pääsiäisenä tapahtuu. Mutta kaiken kaikkiaan, vähän myöhemmin tuossa puhutaan vielä hiukan lisää evankeliumeista, niin kaiken kaikkiaan evankeliumeita voidaan pitää niin kuin historian tutkimuksen niin kuin kriteereillä niin aika luotettavina lähteinä. No sitten, kun mennään ylösnousemukseen, niin siitä on olemassa erilaisia teorioita. Tätä on tutkittu pitkään, yli 200 vuotta, kriittisesti. Ja eli kriittinen tutkimus tarkoittaa sitä, että kirkon tulkintoja ei ole millään tavalla oletettu oikeiksi. Pitkän aikaahan oli sellainen vallalla kristillisessä lännessä että, ja muuallakin, että niin kuin kirkon tulkinnalla niin se on totta, sitä ei voi kritisoida. Mutta sitten tämmöinen Reimarus-niminen kaveri kirjoitti kristinuskosta omat tulkintansa salaa
niin, että tämä kirkon malli on väärä, ja hän ei sitten uskaltanut niitä elinaikanansa julkaista, mutta sitten hän kuolemansa jälkeen niitä alettiin julkaiseen 1700-luvun lopulla, ja siitä katsotaan yleensä alkaneen tällainen kriittisen Raamatun tutkimuksen kausi. Ja tämän kauden aikana Jeesuksen ylösnousemukselle on esitetty erilaisia vaihtoehtomalleja, että miksi tämä uskomus syntyi, mitä oikeasti tapahtui. Ja nämä on aika tärkeitä tutkimukselle, eli tieteellisessä tutkimuksessa on tärkeää, että esitetään niin kuin kilpailevia selitysmalleja, mistä tämä saattoi johtua. Ja aina jos ne kilpailevat malli punnitaan ja niistä todetaan aukkoja ja ne ikään kuin hylätään, niin se vie tiedettä ja sitä tiedealaa eteenpäin. Eli niillä on tämmöinen tieteellinen arvo. Ja yksi suhteellisen suosittu teoria oli valekuoleman teoria, eli se, että Jeesus ei oikeasti kuollut ristillä, vaan että hän sitten tavalla tai toisella selvisi ristiinnaulitsemisesta ja ilmestyi sitten opetuslapsillensa vakuuttaen nämä ylösnousemuksesta. Tämä on varmasti se, mikä ensimmäisenä tulee mieleen, jos sanotaan, että joku heräsi kuolleesta, että se mitään kuollut. Että se oli vaan niin kuin tämmöinen hämäys. Ja nyt tässä tietysti oletetaan aika paljon ja syyllistytään usein sellaiseen virheeseen, mikä meillä on nykyihmisillä, että me ajatellaan, että nämä antiikin ihmiset olivat niin kuin toivottoman typeriä. Meillä ihmisillä on yleensä taipumus ajatella, että muut on vähän tyhmempiä kuin me. Se kuuluu. Tampereella, kun synnytään joko Tappara-faneiksi tai Ilves-faneiksi, niin sitten ymmärretään, että se toinen, niin niillä on joku lopotomia epäonnistunut ja muuta. Näin se kuuluu. Mutta nämä antiikin ihmiset ei ollut suinkaan yhtään sen tyhmempiä, mitä mekään. Ja ajatus siitä, että joku kokeita ristiinnaulitsemisen, vaikka vähän lievemmänkin version siitä, että saadaan tämä ruoskiminen ja sitten jonkinnäköinen varmistus täytyy aina olla ristiltä otettaessa, että se ihminen on kuollut. Yleensä niiltä lyötiin sääriluut poikki, mikä ehkä sen, että ei ristillä pystynyt nousemaan hengittämään ja sitten niin kuin tukehduttiin. Tai sitten oli tämä keihäskyljestä läpi versio. Ja arkeologit on todennut että, ja löytänyt esimerkiksi siitä, että nilkkojen läpi lyötiin sellainen kohtalainen rautanaula. Ja jos nyt ajatellaan, että jonkun nilkan läpi lyödään rautanaula ja sillä on verenhukkaa, kun sitä on ruoskittu ja hakattu ja nestehukat ja kaikki muu, ja se pistetään sitten kaiken tämän jälkeen kuolleeksi luultuna sinne hautaan, jossa lämpötila voi laskea lähelle nollaan. Ja siellä ne ollaan sitten maataan paikalla 1,5 vuorokautta. Hypotermia vallassa, niin kun sieltä sitten ryömitään ihmisten ilmoille, niin ajatus siitä, että kaikki, että jaha, Jumalan poika on noussut kuolleista, niin se ei välttämättä niin kuin sen tyhmemmänkään antiikin ihmisen mieleen hiipinyt, vaan ajatteli luonnollisesti, että oho, kova jätkä, se selvisi siitä. Et sitten kun sieltä on pakko vielä ryömiä, koska sen voi kaikki kotona kokeilla, kun vetää semmoisen 12 tuuman rautanaulan tuosta nilkan läpitteen, niin siinä rupeaa joutsenlammen ne vaikeimmat esitykset olemaan hiukan haastavia. Eli valekuolemateoria on ihan tästäkin karkeasta syystä niin kuin kritisoitu, ja sitten ei varsinaisessa akateemisessa tutkimuksessa juuri kukaan nykyään enää edusta. Eräs australialaistutkija pitää tosin tässä yhteydessä mainita. Hänellä on sellainen teoria, että Jeesus huumattiin, lääkäri Luukas huumasi Jeesuksen ja sitten Jeesus sen ristiinnaulitsemisen yhteydessä vaipui koomaan ja noita Simon sitten herätteli hänet siitä koomasta. Jeesus meni Maria Magdalenan kanssa naimisiin, sai 3 lasta, eros ja matkusti Intiaan. Ja kaiken tämän tämä tutkija löytää apostolien teoista. Ja se, miksi hän löytää sen, on se, että Qumranin kääröjä tutkimalla hän on löytänyt sellaisen koodin, jolla sitä apostolien tekoja pitää tutkia ja tulkita. Niin siinä jää kovempikin mies hiljaiseksi, kun tiedettä pyöritetään näin. Mutta muuten sitten niin tämä ei oikein kauheasti saanut suosioon. Sen sijaan varkausteoria
on ehkä saanut hiukan enemmän, vaikkei sekään ole mikään kovin suosittu. Tämä oli tämän Hermann Reimaruksen teoria muuten silloin 1700-luvun lopulla. Eli opetuslapset varastivat Jeesuksen ruumiin ja sitten siitä kehittivät ajatuksen, että Jeesus on noussut kuolleista. Ja tämä on tietysti jo paljon niin kuin historiallisesti ottaen vakavasti otettavampi kuin valekuolemateoria. Voitaisiin ajatella, että heillä oli halu perustaa tällainen uskonto, liike, ja siihen tarvittiin joku riittävän räväkkä perustapahtuma, ja se perustapahtuma olisi voinut hyvin olla sitten, että haetaan se ruumi sieltä haudasta. Tässä tietysti on sitten tultu siihen, että kuka sen teki. Ajatus siitä, että joku näistä 12 ydinopetuslapsesta olisi tehnyt sen, niin on ehkä hiukan poissuljettu, koska he aika paljon, mitä ilmeisemmin, kärsi sen uskonsa tähden, ja se ei välttämättä tuottanut heille sitten mitään sellaista hyötyä, mitä olisi tästä voitu katsoa koituvan. Ja sitten Jeesuksen ylösnousemusilmestyksiä on verrattain haastava selittää tämän teorian puitteissa, että mistä ne sitten tuli. Ja tietysti kuitenkin on selkeästi parempi teoria kuin tämä valekuolemateoria. Kun muutama vuosi sitten tein väitöskirjaani tästä Jeesuksen ylösnousemuksesta ja tyhjän haudan teorioista, niin yritin kehittää parhaan mahdollisen vaihtoehtoteorian siinä taistelun tiimellyksessä. Ja siihen kuului tämä varkausteoria. Mulla oli sellainen idea, että ne varastajat ei olisi ollut niitä ydinopetuslapsia, vaan että ne olisi ollut jotain alemman tason opetuslapsia. Ja aika pitkälle mä sitä pystyin kehittämään vielä sillä, että mä olin innoisani, että tämä on aika hyvä teoria, mutta sitten jossain kohtaa se rupesi yskiin, niin kuin sprinterin maratonilla, että ekat 200 metriä meni lujaa, kaikki oli takana, mutta sitten rupesi menemään pieniä mustia miehiä ohi. Eli se törmäsi sitten näihin ylösnousemusilmestyksiin, että niitä oli aika vaikea sitten sillain niin kuin saada mahtuun siihen pakettiin. Kun kaiken aikaa meidän on kuitenkin jollain tavalla selitettävä ne dokumentit, eli evankeliumien kertomukset, ja vaikka me pidettäisiin niitä kuinka väritettyinä, niin niiden synty ja yhtäläisyydet ja eroavaisuudet on otettava huomioon, kun tehdään niin kuin tieteellistä historian tutkimusta. No, varkausteoriakin on tosiaan jäänyt hyvin pienelle kannatukselle. Ja sen sijaan merkittävin tällainen vaihtoehtoteoria on sellainen, jossa näillä Jeesuksen seuraajilla on harhaistimuksia, eli hallusinaatioita. He kuvittelee näkevänsä Jeesuksen. Ja sitten siitä myöhemmin on sitten keksitty tyhjä hautakertomus tukeen tätä näiden harhaistimusten varaan kehittynyttä uskoa Jeesuksen ylösnousemukseen. Eli ensin muutama näkee, tai yksi tai kaksi näkee harhaistimuksen, se oli Jeesus, ja siitä tulee tietynlainen joukkoliike. Vähän niin kuin on näitä isojalka ja Himalajan lumimies ja kaiken näköisiä lentäviä lautasia, että yhtäkkiä niin kuin kaikki alkaa nähdä niitä, kun yksi näkee. Ja sitten kun niitä on tähän perustettu oikein uskonto tämän varaan, niin sitten on joku halunnut, että pistetään sitä vähän vahvemmaksi ja keksitään tämmöinen tyhjän haudan löytäminenkin, niin meillä on hyvä keissi koossa. No, vaikka tässä on niin kuin tietynlainen perususkottavuus, se on pakko myöntää. Me tiedetään, että ihmisillä on todella paljon harhaistimuksia. Me kaikki voidaan nähdä ja kuulla yhtä ja toista. Mä muistan, kun parikymmentä vuotta sitten tuolla Sodankylän pittioavalla meillä oli jääkäriprikaatti ykkösen taisteluharjoitukset ja ei oikein päästy nukkuun, niin kun oli pari vuorokautta valvottu, niin siellä kaverit alkoi näkeä hallusinaatioita, että sieltä käveli vartiosta miehiä takaisin kaminateltä lämpöä ja totesi, että alikersantti kävi vapauttamassa ja mitään alikersanttia ei ollut. Eli ihmisen niin kuin mieli ja aivot alkaa tuottaa harhaistimuksia niin kuin varsin pian, kun tätä aivokemiallista tasapainoa järkytetään. Ja sitten se, että niin kun aletaan keksiä lisätapahtumia, niin sehän on hyvin niin kun yleistä, että kun jotain on tapahtunut, niin legendoita alkaa siinä sitten kertyä tämän päälle. Mutta se, mikä on niin kun huomionarvoista tutkimuksessa, niin tämän mallin edustajat ei pääse toistensa kanssa niin kun lähimainkaan niin kuin yksimielisyyteen siitä, että mikä se vaihtoehtoteoria olisi. Eli tuntuu, että jokaisella tutkijalla on täysin oma teoriansa, että mikä se vaihtoehtoteoria on.
Ja tämä on yleensä niin kuin tieteessä semmoinen merkki siitä, että välttämättä ei ole kovin vahvaa näyttöä sitä vallalla olevaa perusteoriaa vastaan, kun jos nämä muut teoriat niin vaihtelevat paljon keskenään. Jos me otetaan tämä ilmastonmuutos, ja nyt niin kuin täytyy antaa sellainen varoitus, että mä en halua esiintyä minä ilmastonmuutosspesialistina. Että sen verran huomasin ilmastonmuutosta, että meillä oli täysin sato vettä, mutta kauhean kohdalla alkoi olemaan lunta. Ja tämä oli empiirinen havainto. Mutta niin, jos ajatellaan, että on teoria, että on ilmastonmuutos, silloin paljon kannattajia, että ihmisten aiheuttamat hiilidioksidipäästöt ja muut on aiheuttanut ilmastonmuutoksen. Mutta sitten on myös paljon porukkaa, jotka on eri mieltä, ei mitään ilmastonmuutosta ole ainakaan ihmisen aiheuttamana. Niin nyt jos näillä vastustajilla niin on kaikilla täysin erilainen selitys siitä, että no mitä varten sitten on lämpimämpää ja mitä varten se napa jää näyttää, kun kuusta katsotaan, että se on paljon pienempi. Niin se vähän niin kuin tukee silloin sitä ilmastonmuutoksen kannattavaa teoriaa, koska nämä vastustajat ei pääse oikein yksimielisyyteen siitä. Ja silloin voidaan niin kuin miettiä, että onkohan niillä sitten jotain muita motiiveita kuin ihan puhdas tieteellinen tiedonjano. Ja sitten jos siellä onkin yhtäkkiä nämä rahoittajana öljyteollisuus ja ainoan, että tämän tohtorin opinnot rahoitti Shell ja täällä oli Neste ja muuta, niin tulisi mieleen, että tässä saattaa olla jotain hiukan tällaista. Ja mulla on välillä tullut sellainen olo, tai se täytyy olla tosi varovainen, kun jonkun toisen tutkijan tutkimuksen lyttää sillä, että sä päädyit tuollaiseen tutkimukseen vaan sen takia, että äiti käski. Että se on vähän niin kuin halpamainen temppu. Mutta välillä väkisin tulee mieleen, että ihan kaikilla tutkijoilla niin ne tulokset ei ole sellaisen kivenkovan tutkimusprosessin tulosta, vaan on ehkä haluttu jotain raflaavaa, hiukan jotain sellaista, mikä sykäyttää ja millä niin kuin saa pöyhittyä aihetta mediassa. Ja tämän huomaa myös apurahallissa, kun tutkijat hakee apurahoja. Se määrittää aika paljon sitä, mitä tutkitaan. Että meilläkin nyt Opuakademiassa on pari väitöskirjaa tekeillä, joissa tutkitaan niin kuin metodologiaa, eli Jeesus-tutkimuksen metodologiaa, mikä tieteelliseltä kannalta on äärettömän tärkeä aihe, eli että miten me sitä oikeaa tietoa saadaan. Mutta sellaisilla on ihan turha lähteä hakemaan apurahaa. Mutta sitten jos on vähän tämmöinen mediaseksikkäämpi aihe, että puhutaan jonkun jälkikolonialistisen seksuaalisen tasa-arvon toteutuminen myöhäisorjuuden paradigmassa, silloin ajatellaan, että no nyt ollaan niin kuin tehdä jotain tärkeää ja uutta, jolla on merkitystä. Ja sitten on niin kuin jotenkin tuskastuttavaa lukea niitä, kun katsotaan lähdeluettelojen mittoja, että siellä on 3 teosta ja niistäkin on yksi kirjoittajan itse tekemä, gradu. Ja sitten joku käy niin kuin valtavan määrän kaikkea läpi ja on taulukot ja graafit ja muut, mutta se on vaan, että no toi on vanhaa koulukuntaa, että ei semmoista viitti kukaan tehdä. Nämä joskus ohjailee sitä tutkimusta ja se on välillä sitä vähän niin kuin lamauttavaa, että siitä tulee niin suosittua. Elikkä mitään tällaista yhtenäistä vaihtoehtoteoriaa ei tunnu olevan tutkimusmaailmassa. Ja sitten on välillä jopa tällaisia, tämä nyt on hiukan populistinen juttu, mutta kerronpa sen, kun tällä on pienellä porukalla YouTubessa mukana. Joskus kauan sitten tein gradua saksalaisen tutkija Ger Lüdemannin niin kuin tyhjä hautateorioista. Ja mä sitten koitin parhaani mukaan esittää, että mitä herra Lüdemann on mieltä tästä, ja sitten esitin Lüdemannin ajatuksen, niin meidän tutkijaseminaarissa mä sain paljon kritiikkiä siitä, että ei kukaan voi tämmöistä väittää, että on ihan tyhmää. Ja mä koitin sitten änkyttää närpion kielellä, eli ruotsiksi, että kyllä se niin kuin tällaisella kirjassa väittää, mutta eli kun se tuotiin tällaisen opiskelijan teoksen kautta tämän tutkijan ajatukset, niin kaikki ajattelivat, että tämähän on ihan järjetöntä. Mutta sitten kun se tulee niin kun sieltä sen tutkijan arvokkuudella, niin se voi joskus mennä paremmin läpi, että siinä on vähän niin kuin enemmän rautaa kaulassa. Mutta nämä on joskus ihan tehokkaita, että jonkun kuuluisan tutkijan tutkimus esitetään jonkun seminaariopiskelijan esseenä ja sitten arvioidaan, että mitä tässä on järkeä vai ei.
Eli tällaisia ajatuksia näistä vaihtoehtoteorioista, mutta siitä mä sitten hyppään seuraavaan kohtaan, että mitä varten sitten tällainen niin sanottu perinteinen malli voisi olla uskottava historian tutkimuksen puitteissa. Ja aika usein nämä jaetaan kahteen osaan, on kertomus tyhjän haudan löytämisestä ja sitten kertomukset ylösnouseen ilmestymisestä. Tyhjän hautakertomus on lyhykäisyydessään se, että joukko Jeesuksen naisopetuslapsia menee pari päivää ristiinnaulitsemisen ja hautaamisen jälkeen Jeesuksen haudalle ja havaitsee, että tämä hauta on tyhjä. Ja jotenkin hämmentyneinä siitä sitten lähtee kertoon sitä miesopetuslapsille, että Jeesuksen hauta oli tyhjä. Tästä on meillä evankeliumeissa 4 hiukan erilaista kertomusta. Ja yleisesti hyvällä syyllä oletetaan, että Matteus ja Luukas on tuntenut Markuksen evankeliumia ja käyttänyt sitä aika paljon omissa evankeliumeissaan lähteenä. Ja sitten Johannes on kirjoittanut niin kuin hyvin tällaisen omintakeisen evankeliumin. Ainoastaan sen noin 8% taitaa olla yhteistä aineista Johanneksen evankeliumia sitten näiden 3 muun välillä. Ja tämä on siis se tyhjä hautakertomus, sellainen ydinkertomus, joka näissä 4 esiintyy. Noin 75% tutkijoista uskoo siihen, että tyhjä hautakertomus on historiallisesti totta. Eli että ne naiset oikeasti löysi sen tyhjän haudan. Ja tämä 75% koskee nimenomaan niin sanottua kriittistä tutkimusta, eli tällaista tieteellistä tutkimusta. Siitä ei ole tehty missään baptistiyhdyskunnan vuosikokouksessa tai helluntailaisten talvipäivillä kädennostolla äänestystä, että kuinka moni veljet uskoo tähän. Eli se oli tutkimuksessa. Ja silloin kun on näin vahva enemmistönäkemys, niin silloin on niin kuin mielekästä miettiä, että mitkähän tähän on perusteet. Että näinkin moni kaveri on sitten tällaiseen tulokseen päätynyt. Suomessa tyhjä hautateoria vastaan on kilpaillut paljon joukkohautateoria. Ja tämä on ihan tämmöinen suomalainen erikoisuus, vähän niin kuin salmiakki. Että tuolla maailmalla joukkohautateoriaa ei paljon ole pyöritetty, mutta Suomessa se sai aika paljon näkyvyyttä. Ja Helsingin Sanomat niin kuin säännöllisesti kanssa liputtaa tämän puolesta, niin kuin taisi olla viime pääsiäisenäkin taas vahvasti esillä. Joukkohautateoria on mun mielestäni aika monella tapaa samanlainen kuin tämä suomalais-ukrilainen suurvaltakunta. Et sitä on vaikea osoittaa vääräksi, koska siinä ei esitetä sen puolesta mitään selkeitä todisteita, oikeastaan juuri mitään todisteita, vaan se on sellainen, että näinkin olisi voinut tapahtua. Ja on mahdollista esittää lukemattomia loogisia kertomuksia, näinkin olisi voinut tapahtua, mutta se, että mitä sitten, voidaanko niitä pitää kauhean tieteellisenä, niin on toinen kysymys. Missään aikalaislähteessä ei ole pienintäkään viittausta siihen, että Jeesus olisi haudattu joukkohautaan. Meillä juutalaisissa lähteissä on mitään selkeää mainintaa rikollista joukkohaudasta. Me tiedetään se, että juutalaisille hautaaminen oli äärettömän tärkeää, että joku hauta näille rikollisille täytyy olla. Johonkin ne 2 ristin ryöväriäkin haudattiin. Mutta nyt on sitten myös sekin hyvä ottaa huomioon, että joukkohauta tässä yhteydessä tarkoittaa sitä, että sinne laskettiin 3 tuoretta ruumista. Eli se ei ollut sellainen, kun meillä on Jugoslavian sisällissodasta näitä uutiskuvia, kun on semmoinen niin kuin valtava joukkohauta, missä on 3000 ruumista, että ota nyt selvää, kuka näistä on kuka. Kun sitten jos ne muut on laitettu sinne edellisenä pääsiäisenä, niin siitä pystyy sitten pienemmälläkin patologin koulutuksella tekemään eron, että nämä on varmaan ne viimeksi tulleet. Kirjanpitäjät tietää tämän first in, first out -periaatteen, niin sitä voisi siinä noudattaa. Mutta tosiaan tämä joukkohautateoria, niin se ei ole saanut niin kuin tutkijamaailmassa juuri lainkaan tukea eikä suosioa sen takia, että sen puolesta ei ole niin kuin sellainen argumentteja. No sitten tosiaan nyt kun lähdetään katsoa niin näitä todisteita tai asioita, jotka viittaisi tämän tyhjän haudan historiallisuuteen, niin on nähtävä se, että meidän on jollain tavalla otettava huomioon nämä lähteet, eli evankeliumien kertomukset.
jotenkin niihin on reagoitava, vaikka niitä ei niin uskottaisi, että nämä nyt on virheetöntä Jumalan sanaa, mitä niin tiedemaailmassa ei siellä voi olettaa näin, eikä puolustella asioita, että Jumala ilmoitti tämän mulle näyssä viime yönä, että tämä kaava menee näin. Mutta niitä ei voi myöskään täysin hylätä, se on huonoa tiedettä, jos lähteet hylätään pois. Ensimmäinen seikka on se, että miksi tyhjä hauta kertomuksessa löytäjinä on joukko naisia? Jos joku keksii kertomuksen tukeen omaa juttuansa, niin hän pyrkii keksiä mahdollisimman uskottavan kertomuksen ja ennen kaikkea etsii siihen uskottavan todistajan. Meillä oli täällä R-kioskin maksettu mainos ja jos me nyt ajatellaan, että tämä veli R-kioskipohatta täällä olisi kertonut niistä euron kahveista ja muista, niin meillä saattaisi olla niin kuin pieni uskottavuuskriisi, että tämä on vaan joku R-kioskin koulutuspäivillä kerrottu markkinointijippo, että vedetään tällaista. Mutta sitten kun se tulee jonkun oikein pihi ja saida jurvalaisen niin kuin sydämestä, että siellä sai eurolla sen kahvikupin, niin se on paljon niin kuin luotettavampi todistaja. Tai sitten näin, niin sitten siinä tullaan niin kuin tämmöiseen kysymykseen. Ja naiset ei ollut mitään kovin hyviä niin kuin, ja vakuuttavia todistajia. Heidän asemansa yhteiskunnassa ja varsinkin yhteiskunnan julkisessa tilassa oli paljon heikompi. Joskus naisia käytettiin todistajina oikeudessa, erityisesti silloin tietysti, jos miehiä ei ollut saatavana. Mutta me nähdään jo Uuden testamentin aineistoista, että naisia, niin kuin, tätä naisten todistusta pikkusen hävettiin. Ainoastaan se Markus, joka yleisesti on sellainen niin kuin pikkusen juntti kielenkäyttönsä ja kaiken suhteen. Markus ei tajua niin kuin kaunistella asioita. Matteus ja Luukas aina korjailee niitä Markuksen esityksiä, että otetaan Markus vähän rauhallisesti ja esitetään se näin, niin tulee paremmassa valossa. Niin kuin, se on vähän niin kuin joku tällainen jonkun puolueen eduskuntaryhmä, että jos siellä on oikein pari sitä villiä hahmoa, niin ne pikkusen sivistyneemmät joutuu selittelemään sen villihahmon toimenpiteitä. Eli vaikka se puhuisi ihan asiaakin, niin sanoo sen vaan väärin ja väärässä tilanteessa, niin tässä on hiukan samaa. Nimittäin tätä naisten haudan löytämistä niin pehmennetään. Matteus kertoo vartioista, isot spektaakkelit tueksi. Sekä Luukas että Johannes molemmat kertoo, että siellä kävi muuten sitten miehet tarkistamassa se hauda. Sinne juoksi nämä miehet katsoen, ettei tämä mikään akkojen juttu. Ensimmäisen korintolaiskirjeen uskontunnustuslistasta niin hämmentävällä tavalla Maria Magdalena on unohdettu täysin, vaikka hän oli ensimmäinen, joka näki ylösnousseen Jeesuksen. Mutta sitä ei voitu pistää julkiseen jakoon, että tässä on naiset ollut ensin. Ja Kelsos-niminen kristinuskon vastustaja myöhemmin irvistelee kristityille, että tämä on jonkun hysteerisen naisen juttuja. Eli meillä on niin kuin näyttöä siitä, että sitä ei pidetty ihan niin kuin aukottomasti hyvänä juttuna, että meillä on nyt naiset löytämässä. Mutta mitä ilmeisemmin kävi niin, että se kertomus siitä, että naiset löysi sen, levisi niin nopeata tapahtuman jälkeen, että sitä ei enää pystytty vetämään takaisin. Eli siinä vaiheessa, kun on kerrottu, että doping-testin A-näyte oli positiivinen, niin sitä on enää vaikea selitellä. Se täytyy niin kuin ottaa huomioon, että ei vaan voida sanoa niin kuin aikanaan tuolla Kremlissä, että mitään ei tapahtunut muuta. Se ei enää ole uskottavaa. Sitten tämän lisäksi vielä se, että näiden naisten joukon johtajana kaikissa näissä kertomuksissa on Maria Magdalena, joka oli vähän semmoinen niin kuin kiisteltävä hahmo. Ensinnäkin hänellä ei ole ketään miestä määrittämässä sitä, kuka hän on. Naisilla kuului olla joku miesvalvoja, oli jonkun äiti tai jonkun tytär tai jonkun vaimo. Maria Magdalena oli ollut pahasti riivattu. Eli miten tahansa me tämä riivaustila määritellään, niin sen yhteiskunnan ja kulttuurin standardien mukaan hän oli täysin sekaisin. Ja sanottiin vielä, että 7 riivaajaa, mikä kuvaa, että hän oli niin kuin tosi tosi sekaisin. Ja nyt niin kuin valittiin tällainen olento tähän päätodistajaksi, niin se ei tavallaan niin kuin vaikuta silloin minkään puolustukseksi keksityltä teorialta. Ja mä aikanaan kävin läpi nämä kaikki, mitä vaan hiukankin löysin, tai sanon näin.
vastaselitykset sille, että miksi naiset siis olisi otettu keksittyyn kertomukseen, enkä löytänyt yhtään hyvää. Sitä ei ollut. Jotkut koitti selittää, että no ei se naisen asema nyt ihan niin huono ollut. Mutta kuitenkaan ei päästy lähimainkaan siihen, että miksi ihmeessä ei napattu vaikka Joosef Arimatialaista siihen todistajaksi. Se oli hänen hautansa, hän oli juutalaisen neuvoston jäsen ja olisi ollut niin kuin kaikin tavoin järkevä kuvio. Vähän niin kuin se, että jos me yritettäisiin tässä UFO-ilmestystä tai jotain vastaavaa enkelinäkyä todistaa, ja meillä olisi tuolta psykiatrisen osaston ylilääkäri paikalla, ja sitten joku puolihullu kurikkalainen, ja me mietittäisiin, että kumpi me nyt otetaan, niin kuin sitten kun me tehdään tästä paikallislehteen juttua, niin kuin, että kumpa käsketään toimittaja haastatella, niin onhan se nyt selvää, että kumpaa me mentäisiin haastattelemaan. En sano kumpaa siellä kotiläksyksi yöpimeiksi tunneiksi. No sitten meillä on hyvin samanlaisia nämä tyhjähautakertomukset, mutta niissä on kuitenkin joitain yhteensovittamattomia eroja. Matteuksen evankeliumissa naiset tulee haudalle ja ne näkee sen, kun enkeleitä lentelee ja kiviä kaatuilee ja muuta tällaista. Markuksen evankeliumissa ne ei näe mitään. Ne näkee, että on vaan haudan ovi, kivi on vieritetty ja ovi on hiljasta. Luukkaalla on aika lähellä tätä, mutta naisluettelo on erilainen. Sen tiimin koostumus on hiukan toisenlainen. Ja yleensä kun on tällaisia pieniä, mutta yhteensovittamattomia eroja, niin ne johtuu just siitä, että joku jostain kertomuksesta on nopeata lähtenyt leviään niin kuin versioita, ja niitä ei pystytä enää niin kuin kontrolloidusti tekemään. Silloin jos jokainen olisi keksinyt oman tyhjän hautakertomuksensa, niin ne olisi varmasti poikennut paljonkin toisistaansa. Pietarin evankeliumissa toisella vuosisadalla, se ei ole siis oikeasti Pietarin kirjoittaa, mutta hänen nimellensä laitettu, niin siellä on sitten jo vähän sellainen vauhdikkaampi kuvaus tästä ylösnousemuksesta. Siellä on puhuvia ristejä ja miehiä, joiden päät on pilvissä ja yhden taitaa olla pilvien yläpuolella. Ja se on varmaan kirjoitettukin pilvessä, se on sen oloinen. Mutta kuvaa sitä, että sitten kun oikein laitetaan baskerivino ja päästetään luovuus valloilleen, niin se ero on huomattavasti enemmän kuin tämä. Ja todennäköisintä on sekin, just että sekä Matteus että Luukas on käyttänyt Markuksen tyhjähautakertomusta, mutta niillä on ollut rinnalla myös sitten toinen aiheesta kertova kertomus. Ja tämä viittaisi siihen, kun on monta kertomusta, että silloin se niin kuin todennäköisemmin perustuu historiaan kuin se, että on vain yksi versio. Markuksen evankeliumin tyhjähautakertomus on teologisesti kovin karu. Pääsiäiskertomus Markuksella on täynnä viittauksia Vanhan testamenttiin ja siitä, miten ennustukset täyttyy. Ja yhtäkkiä se loppuu niin kuin seinään, kun tulee tyhjä hautakertomus. Ja se on vähän niin kuin semmoinen, että niin, mikäs tämä nyt oli. Ja yleinen oletus on se, että jos oltaisiin keksitty tämmöinen puolustuskertomus, niin siihen oli supotettu paljon sitä Vanhan testamenttitavaraa, jotta se olisi niin kuin tuntunut niin sanotusti hengellisemmältä. Juutalaiset vastusti kristittyjä, siis nyt on ehkä vähän väärin sanoa juutalaiset, koska nämä olivat kaikki juutalaisia, kaikki pelin jäsenet, mutta tämä niin sanottu Jerusalemin sattukealainen dynastia, eli se omistava luokka siellä, minkä Jeesuksen järjesti ristillekin, niin heillä oli vahva motiivi taistella kristinuskoa vastaan, tukahduttaa se. Me tiedetään Paavalin oma elämänkerrallisista lausunnoista, että hän systemaattisesti vainosi tätä tuoretta seurakuntaa. Ja näille juutalaisille olisi tietysti ollut tälle saddukealaiseliitille kaikkein kätevintä sanoa, että eihän mitään Jeesusta, tietysti ensimmäinen olisi ollut se, että eihän mitään Jeesusta ole ollutkaan, tai eihän mitään Jeesusta ristiinnaulittu, tai se hauta, niin minkään katsoa, siellä se ruumis on. Mutta myös nämä saddukealaiset tunnusti sen, että se hauta tyhjeni, eli Jeesuksen hauta oli tyhjä. Ja se, mistä kisailtiin, oli se, että kenen selitys toimii, kuka pystyy selittämään sen tyhjän haudan. Kristityt sanoivat, että Jeesus nousi kuolleista, ja saddukealaiset sanoivat, että varastitte ruumiin. Mutta sekin niin kuin tavallaan osoittaa molemmat osapuolet on sitä mieltä, että hauta tyhjeni. Vähän vastaava tilanne kuin tällä hetkellä on tuolla Itä-Ukrainassa, että siellä on aina kun on vähän aikaa, niin aamukahvin kanssa lueskelen sekä niin kuin venäläisiä uutiskanavia että sitten näitä länsimaisia. Ja siellä on aavistuksen verran erilaiset
versiot siitä, että mitä siellä tapahtuu, mutta kaikki on yhtä mieltä siitä, että kauheasti siellä ammutaan. Eli tämä ampumisjuttu on nyt niin kuin se tyhjä hauta, että siitä molemmat osapuolet on yhtä mieltä, mutta se, että kuka ampuu, mitä ampuu ja mihin ampuu, niin siitä on sitten eri näkemykset. Sitten tämä myös yhteen, tai sopii yhteen hyvin kristinuskon alun kanssa. Se, että kristinusko alkoi pääsiäisen jälkeen vuonna 30 Jerusalemista, niin se, että hauta oli tyhjä, niin se sopii hyvin yhteen tämän tiedon kanssa. Ja tämä on sellainen yleinen näkemys, että kristinusko lähti sieltä. Sitä on koetettu tietysti kumota sitäkin hyvin heikoin tuloksin. Ja silloin, kun erilaiset historian teoriat ja osateoriat sopii yhteen ja pystyy selittämään jonkun isomman kokonaisuuden, niin silloin se yleensä niin kuin tukee sitä teoriaa. Samalla lailla, kun ajatellaan nyt vaikka Suomen tämä jatkosota, niin en voi sanoa, että muistatte suurhyökkäyksen. Näillä ei kauhean monta ole, mikä 44 vuoden suurhyökkäyksen muistaa, mutta on ainakin katsonut Tuntemattoman sotilaan. Niin kesällähän niin puna-armeija teki tämän suurhyökkäyksen ja se saatiin sitten niin kuin torjuttua loppujen lopuksi. Ja nyt on sitten tehty tutkimusta siitä, että mikä sen niin kuin aiheutti, että se pystyttiin torjumaan. Ja siinä on niin kuin erilaisia osatekijöitä ja yksi oli sellainen, mistä oltiin pitkä aikaa hiljaa, että saksalaiset antoi tänne erillisen sotalentokoneen laivueen, mikä pystyi pommittamaan koko ajan sen hyökkäävän joukon huoltoyhteyksiä niin, että se niin kuin hyökkäys tyrehtyi siihen. Ja tämä saksalaislentue-teoria, niin se sopii hyvin yhteen sitten monen muun teorian kanssa, mikä sitä niin kuin selittää, että miksi se torjuttiin. Ja silloin, kun tällaiset osaset menee paikalleensa, niin se vahvistaa sitä kokonaisteoriaa. Ja näin on myös käynyt tämän tyhjän hautateorian kohdalla, että nämä monet osat loksahtelee paikallensa ja silloin havaittu olevan paljon selitysvoimaa. Ja nämä nyt tällä pikaisesti selitettynä niin kuin hiukan valottaa sitä, mitä varten ne 75% tutkijoista uskoo tyhjän hautakertomuksen historiallisuuteen. Sitten siirrytään ilmestyksiin. Elikkä sadoilla ihmisillä oli sellaisia kokemuksia, jotka he tulkitsi ylösnousseen Jeesuksen ilmestymisiksi. Ja nyt ajatus siitä, että kuolleet ilmestyy eläville, niin se tunnettiin juutalaisuudessa, se tunnetaan niin kuin kaikissa kulttuureissa. Niitä kokemuksia on hyvin paljon. Suomessa on kirjoitettu kirja, Leija Virtanen kirjoitti kirjan, kun kello pysähtyy, eli tapauksia, jos joku kuolee ja sen seinäkello pysähtyy siihen hetkeen. Paljon raportoidaan niin kuin folkloristiikankin parissa tällaisia ja on kokemuksia siitä, että se kuollut ihminen on niin kuin jotenkin läsnä. Enkä tarkoita nyt sitä, että lyödään huivi päälle ja kristallipallo kehi ja huhuillaan spiritistiringissä, vaan spontaaneita kokemuksia. Ja jos ajatellaan kertomusta kirkastusvuorelta, missä Mooses ja Elia kerrotaan, että he ilmestyy, niin kukaan ei puhunut, että nämä on noussut kuolleista tai on ylösnouseita, vaan ne vaan niin kuin ilmestyi kuolleista. Elikkä juutalaiseen ajatteluun mahtui sellainenkin mahdollisuus, että kuollut ihminen ilmestyy jostain toisesta ulottuvuudesta ilman, että puhutaan ylösnousemuksesta. Ja se kertoo siitä, että tässä ollaan niin kuin jollain hiukan eri tasolla tai levelillä nyt, kun puhutaan näistä ilmestymisistä. Missä menee harha-aistimuksen ja reaaliaistimuksen ero? Ja tässähän aika usein me niin kuin käytetään hyvin sellaista maalaisjärkistä kysymystä, että näkikö sitä kukaan muu? Kuuliko kukaan muu mitään? Koska sitten kun, jos Hanno kertoo meille kaikkia, mitä hän on siellä Kivelän lähiöissä kuullut ja nähnyt, niin me suhtaudutaan siihen, että on ollut töissä stressiä ja esse korjaamatta. Mutta sitten jos hänen niin kuin vähän itseään fiksumpi vaimo vahvistaa sen saman, että hän itse asiassa kuuli sen saman ja näki sen saman lentävän lautasen. Niin sitten mä ajatellaan, että nyt se ei olekaan niin kuin ihan samanlainen juttu, kun on kaksi näkijää. Ja samalla lailla kuin jos me kaikki nähdään ensi yönä samaa unta, niin me mietitään, että mitä siinä kahvissa oli tai jotain. Se vaatii erilaista selitystä, koska uni periaatteessa niin kuin muodostuu meidän alitajunnan erilaisista virtauksista. Ja näin ollen tämä, että näkeekö monta vai yksi sen aistimuksen, niin on aika tärkeää. Ja
Nyt ainakin kaikki tämä aineisto, jota meillä on käsissämme, niin se näyttää pohjautuvan joukkokokemuksiin. Eli ensimmäisessä korintolaiskirjeessä on tämmöinen vakiintunut uskontunnustus, mihin niin kuin varhaiskristityt uskoi ja minkä ne niin kuin löi pöytään aina, kun perustettiin seurakuntaa ja muuta. Ja siellä kerrotaan, että Jeesus ilmestyi yhdellä kertaa yli 500. Ja nyt sitten nämä 500 jossain määrin tunnettiin, ketä ne oli. Eli ylösnousemuskokemuksen kokeminen loi statusta varhaiskristillisen liikkeen sisällä. Ja niin kuin tiedettiin, että noi oli niitä, jotka näki Jeesuksen, ja noi oli niitä, jotka ei nähnyt. Ja pystyttiin sanoa, että osa heistä on jo kuollut kirjoittamishetkellä 50-luvulla. Ja tämä siis niin kuin viittaisi siihen, että ilmeisesti oli tämmöinen suuri kertakokemus, jossa iso porukka niin kuin koki saman, että nyt tuossa on ylösnoussut Jeesus. Ja tämä nostaa meidät nyt pikkusen ihan tämmöisen normaalin harha-aistimuksen, niin kuin, että kävin sienimettällä ja otin pikkusen väärän värisiä ja rupesi kaikkia näkyy, niin siltä tasolta ja joudutaan niin kuin vaikeampiin selityksiin. Joukkohallusinaatiot on varsin harvinaisia, eli se, että ryhmä ihmisiä niin kuin näkee ja kuulee ihan saman aistimuksen. Silloin yleensä täytyy sitten mennä niin kuin johonkin sellaiseen, että on tunnistamishäiriö, eli me luullaan, että siellä oli joku lumimies Jurvan keskustassa ja joukko lumimiehiä meni siellä. Ja se onkin kaikki vaan sitä, että Saarla-veljeksillä oli uudet karvalakin päässä, mutta se ei ollut harhaistimus, mutta se oli niin kuin omituisen ilmiön väärä tulkinta. Ja nyt sitten jos me mennään näihin tulkintoihin, niin sekin on haastavaa, koska niin monet Jeesuksen lähellä olleet ihmiset tunnisti Jeesuksen. Maria Magdalenasta kerrotaan, kun hän näki Jeesuksen, ja Maria Magdalenalle Jeesus oli niin kuin täydellinen elämänmuuttaja, koska ennen Jeesuksen kohtaamista hänen yhteiskunnallinen asemansa oli täysin nolla, ja kaikki statukset oli nollaa, ja Jeesuksen myötä hän niin kuin ikään kuin oli taas joku. Jeesus ikään kuin antoi Maria Magdalenalle sosiaaliturvatunnuksen. Ja nyt olisi niin kuin vaikea ajatella, että Maria Magdalena ei olisi tuntenut Jeesusta. Sama koskee opetuslapsia, jotka oli vuosia kulkenut Jeesuksen kanssa. Niin siinä se karvalakkiteoria ei enää ihan samalla lailla niin toimi. Sitten ajatus siitä, että tämä olisi ollut vain niin kuin sellaista, kun oikein toivoo, että joku ei ole kuollut, niin että se sitten niin kuin alitajuntaisen toivomuksen jollain tavalla niin kuin loihtii esiin, niin sekä ei oikein koko aineistoa selitä, koska esimerkiksi Paavali ei missään tapauksessa olisi halunnut törmätä ylösnouseeseen Jeesukseen, jota hän olisi niin kuin vastustanut. Tunnelma oli varmaan yhtä juhlava kuin jollain Hitlerillä, kun se löytää isoäitinsä synnyin todistuksen, että tämä onkin Rosenbaum, että tämä on juutalainen. Niin se tunnelma, että tämä ei vedy nyt ihan niin kuin piti. Eli se oli se, mitä vastaan Paavali oli omistanut elämänsä, että mä taistelen nyt tätä liikettä vastaan ja mä palvelen Jumalaa hävittämällä tämän liikkeen. Ja sitten tuleekin se, että väärä suunta. Ja sitten ehkä niin kuin yhtenä kaikkein erikoisimpana tapauksena Jeesuksen veli Jaakob. Jaakobista kerrotaan, että hän ei ollut Jeesuksen seuraaja Jeesuksen elämän aikana. Hän epäili Jeesusta toki niin kun koitti pitää huolta hänestä. Markuksen evankeliumi kertoo, että Jeesuksen veljet ja äiti meni hakemaan Jeesusta, kun ajattelivat, että Jeesus on seonnut, että mennään Jeesus tuonne vähän huilailemaan Nasaretiin. Sitten kysymys siitä, että miksi Jaakobista tuli alkuseurakunnan johtaja. Hän johti sitten Jerusalemin seurakuntaa Jeesuksen kuoleman jälkeen aina vuoteen 62 asti, jolloin hänet sitten kivitettiin. Ja mitä ilmeisemmin just sen takia, että hän oli sen seurakunnan johtaja. Niin mikä sai niin kuin Jaakobin ryhtyyn tähän projektiin? Jeesus oli hänen veljensä. Ja Jeesuksen elinaikana Jaakobilla oli jo niin kuin epäilyt siitä, että tämä firma ei menesty.
Ja se lopullinen konkurssi oli siinä, kun Jeesus ristiinnaulittiin. Ja se oli juutalaisille niin kuin suuri häpeä, kun joku ristiinnaulittiin. Siinä oli monta häpeän eri tasoa. Niin ajatus siitä, että Jaakob miettisi sitten, kun Jeesus on otettu ristiltä, että kun tarkemmin ajattelin, niin tämä oli aika hyvä projekti, että mäpä jatkan tätä. Ja sitten vuodesta toiseen kaikkien vainojen läpitten, niin lopulta sitten sinne kivisateeseen. Niin se on erikoinen elämäntarina selittää. Korinttolaiskirjassa mainitaan, että ylösnoussut Jeesus ilmestyi tällä Jaakobille. Eli Jaakobin elämä ja kaikki muuttui siitä, että hänellä oli vahva kokemus tämän kuolleen veljensä ilmestymisestä ylösnousseena. Ja se yhdistyi sitten niin kuin tähän muuhun uskoon. Sellainen tutkija kuin Hans Grass kirjoitti 1956 kirjan Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja Grassi oli tämmöinen, joskus puhutaan niin kuin hyvin liberaaleista tai radikaaleista tai skeptisistä tutkijoista, niin hän oli sellainen. Hän ei uskonut oikein mihinkään. Mutta Grassi oli sitä mieltä, että tämä on kaikkein vahvin todiste Jeesuksen ylösnousemuksen puolesta, että hänen oma veljensä niin kuin muutti ajatteluansa Jeesuksen kuoleman jälkeen. Eli nämä ylösnousemusilmestyksetkin, vaikka ne ihan niin kuin alkuun tuollaisessa television keskusteluohjelmassa voidaan narista pois sillä, että no ne on hallusinaatioita ja primitiivinen uskonkäsitys ja muuta, sitten kun niihin oikeasti pureudutaan ja yritetään löytää niin kuin perusteltu psykologinen teoria selittää kutakin kokemusta, niin havaitaan, että se ei olekaan ollenkaan niin yksinkertaista. Ja, eli niitä ei pystytä antaa mitään sellaista selitystä, joka sen niin kuin pystyisi luokittelemaan. Ja kun tähän yhdistetään vielä se, että se Jeesuksen hauta, mitä ilmeisemmin ihan oikeasti tyhjeni, niin me ollaan tavallaan se nyt tultu siihen, mihin historian tutkimus voi tulla. Eli historian tutkimus voi sanoa, että Jeesuksen hauta tyhjeni ja sadoilla ihmisillä oli kokemuksia ylösnousseesta Jeesuksesta sen jälkeen. Kokemuksia, joita nykypsykologisen tiedon valossa ei pystytä selittämään. Ja sitten täytyy niin kuin tutkijan todeta, että kello on 4, mä lähden kotiin. Ja siitä sitten lähdetään näin teologian puolelle, eli kristityt tekee tästä näin nyt sitten sellaisen uskon askeleen tai hypyn, että he uskovat, että Jumala herätti Jeesuksen kuolleista. Ja että tällä on vielä sitten suurempi merkitys, miksi Jumala teki tämän kuolleista herättämisen. Eli sen tähden, että Jumala vahvisti sen, mitä Jeesus muutenkin julisti. Eli Jeesushan meni kuolleen ihmisten syntien puolesta. Nyt on sellainen erikoinen ajattelu myös pesiytynyt tähän tämmöiseen niin kuin Uuden testamentin tutkimuksen mediakasvoihin, että Jeesus ei missään tapauksessa ajatellut kuolevansa ihmisten syntien puolesta. Tämä on seurakunnan myöhemmin keksimä juttu. Mutta tämä on aika omituinen väite ihan historian tutkimuksen puitteissa. Tanskalainen ateistitutkija Per Bilde, joka nyt muutama kuukausi sitten siirtyi ajasta jäisyyteen, niin hän kirjoitti artikkelin, tämmöisen tieteellisen artikkelin Jeesuksesta ja Jeesuksen niin kuin siitä, että oliko Jeesus niin kuin tämmöinen ainutlaatuinen persoonallisuus. Ja se oli mielenkiintoista, koska tämä Per Bilde totesi, että Jeesus nimenomaan niin kuin koki kuolevansa ihmisten syntien puolesta. Eli tämä ajatus siitä, että niin kuin tutkimus vahvasti pystyy näyttämään toteen, että Jeesuksella oli ajatus tästä syntien puolesta kuolemisesta, niin se ei johdu siitä, että tutkija on konservatiivi tai laulaa kirkkokuorossa tai syö pelkkiä porkkanoita, vaan se on niin kuin sellainen tutkimustulos, mihin voi päätyä ihan aktiivi ateisti tutkijakin. Ja nyt siis Jeesus menee kuoleen Jerusalemiin ajatuksella, että hän kuolee ihmisten syntien puolesta, ja Jumala herättää Jeesuksen kuolleista, niin tämän katsottiin varhaiskristillisyydessä ollen sellainen leima sille, että tämä oikeasti hyväksyttiin tämä sovituskuolema. Ja tämä on nyt sellainen teologinen haaste ihmisille, minkä kristinusko, jos voi sanoa, alkuperäisimmillään esittää. Ja nyt vaikka me ajateltaisiin, että tämä on kaikki niin kuin ihan joltain sivujuonta,
että tällainen järjestäytynyt vanha uskonto on vanhentunut asia ja sen pitäisi muokata ja uudistua, ja niin kuin se varmaan pitääkin monella tapaa, niin tämän kaiken keskellä on kuitenkin sellainen laaja maailmanhistoriallinen kysymys, että mistä kristinusko, joka on muokannut valtavasti länsimaista kulttuuria ja ollut jopa osittain sen pohjana, mistä se on saanut alkunsa? Että mikä se on? Tämähän on niin kuin merkittävä, näin ison ja laajan ilmiön juuret. Ja ne juuret, kun niitä tutkitaan tieteellisen historian metodein, niin ne juontaa sinne pääsiäiseen vuonna 30 Jerusalemiin. Mitä silloin tapahtui? Ja sitä on tosiaan pyöritelty, ja mun oma uskomukseni tästä on se, että se mitä silloin tapahtui oli ylösnousemus, ja tässä on sitten koittanut hiukan selittää sitä, että miksi näin. Eli jos me ollaan sellaisessa maailmassa, että ärkioskilta voi saada eurolla kahvia ja vappuna jopa ilmatteksi, eli meillä on niin kuin lähtökohtaisesti positiivinen ajattelutapa, niin silloin mä katsosin, että todisteet puoltaa sitä, että Jeesus nousi kuolleista. Mutta sitten jos meidän lähtökohtainen ajattelu on se, että näin vaan yksinkertaisesti ei voi tapahtua, oli todisteet mitkä tahansa, niin tietenkin tällaisella todistelulla ei ole muuta kuin korkeintaan puolittaista viihdearvoa. Ja nyt sitten voisi ampua kysymyksiä ja samanmielisiä kommentteja. Eli tähän Emmauksen tien tapahtumiin kysyisin, että no mistä syystä siinä tilanteessa sitten opetuslapset tunnisti vasta sitten leivän siunaamisen ja murtamisen yhteydessä Jeesuksen? Tämä on hyvä kysymys. Aina kun on vaikea kysymys, niin kuuluu sanoa ensimmäisenä, että hyvä kysymys. Siinä varmaan on niin kuin sellainen tilanne, jossa nämä opetuslapset ensinnäkin, niin ne ei ollut niitä opetuslapsia, jotka oli ihan sitä ydinporukkaa, mikä olisi ollut niin kuin koko aika. Että jos me ajatellaan ihan omasta elämästämme sellaisia, että kun me nähdään ihmisiä, jotka me ollaan joskus tavattu, ja me ei ole ihan varmoja, onko se ihminen se, niin tässä on aika paljon, niin kuin, ei tarvitse mennä kovin kauaksi meidän ihan lähimmästä piiristä, kun se epävarmuuden määrä lisääntyy huomattavasti. Ja sitten varmaan se, että kun tullaan mukaan ihan tilanteesta niin kuin kävelevään seurueeseen, niin siinä sellaista niin kuin tsekkausta ei tehdä, ellei ei tarvita painiin, että niin kuin mikäs mies tämä tässä on. Ja tosiaan on sitten vielä tämä täysi odottamattomuus, eli ei voisi edes kuvitella, että tämä ihminen on tässä, niin sitä niin kuin joudutaan vähän aikaa tsekkaa. Mä olin Hyrynsalmen helluntai-seurakunnan rukoushuoneella pari vuotta sitten talvella, ja olin siinä ovella, ja sieltä käveli sisälle sellainen nimeltä mainitsematon Henkka Rantanen, joka oli vetänyt meille leirejä Porissa 1000 vuotta sitten. Ja mä ajattelin, että tuo on ihan niin kuin Rantasen Henkka, mutta ei se voi olla täällä, että sen täytyy olla joku muu. Ja sitten pikkuhiljaa, kun mä sitä siinä zoomailin, niin pääsin vähitellen siihen, että tämä on Henkka Rantanen. Ja sitten, kun tämä Henkka tuli niin kuin juttelemaan sen tämän show jälkeen, niin sitten niin kuin varmistui, mistä on kysymys, ja silloin niin kuin ei ollut mitään epäselvyyttä siitä. Niin mä ajattelin, että hiukan vastaava tunnistamisprosessi on ollut Emmauksen tiellä, eli että vaikka niillä olisi ollut tämä, että hei, sehän on Rantasen Henkka ajatus alun perin, niin se on niin, kuin niin mahdoton ajatus, että mitä se tekee siellä Hyrynsalmella, että se on niin kuin pikkuhiljaa mennyt siihen. Olennaista on se, että sen jälkeen, kun tämä hahmo niin kuin identifioituu Jeesukseksi, tulee se aha-ilmiö, että pystytäänkö sen jälkeen tekemään niin kuin niin sanottu luotettava tunnistus. On hiljaista kuin tyhjässä haudassa. Se on saada vaarallista heiluttaa kynää ja missään kohtaa joutuu heti huomioon kohteeksi. Jos ei ole kysymyksiä tai kommentteja tai runonpätkiä, niin varmaan päätellään tämä tähän. Ja sitten jos joku hidas härmäläinen tulee joku kysymys tai ajatus myöhemmin, niin tuu ihmeessä kysyyn tai niin sanotusti vetää hihasta.
Uk.